Hello ja tervetuloa jälleen kerran Anton vs. videon pariin. Ajattelin itse asiassa tällä videolla, että kun aikaisemmin on vähän tehnyt semmosia pitkän editoinnin kaavalla tyyppisiä videoita, niin yritän nyt tosiaan tehdä semmosen videon, joka ei hirveästi vaatisi editointia. Ja vähän inspiraation otin tuolta Shut Up and Sit Down -kanavasta, jossa hyö esitteli heidän lautapelihyllyjä. Minkä lailla on niitä järjestelty ja näin, niin. Kello on tuon verran illalla ja mulla huomenna vasta yhden aikaa töihin menoon, niin ajattelin, että tässä olisi kiva esitellä vähän lautapelejä. Ja nyt kun joulun jälkeen on saatu ne kunnolla järjestykseen, niin hei, tervetuloa matkaan, kun esitellään lautapelihyllyt läpi. Jälleen kerran Alina toimii meikäläisen kameranaisena ja eiköhän lähdetä katsomaan, minkälaisia pelejä on täällä. Aloitetaan heitä täältä isommasta päästä. Eli heti kun ihminen tulee ovesta sisään, niin hän tosiaan näkee tämmösen lautapelihyllykkyä tässä. Ja tässä nyt on oikeastaan se tapa, miten me järjesteltiin näitä pelejä, niin koko on aika paljon vaikuttanut. On siinä pikkasen laitettu myöskin sitä pientä logiikkaa. Tässä kun näitä pelejä katsoo, niin nämä on tämmösiä perus hyviä pelejä. On Escape, joka on semmoinen reaaliaikainen peli, sitten on Mysterium, semmoinen jännä semmoinen kuvaviestipeli. Sitten on Menolippu, Fresco, tämmöisiä maalataan juttuja, tässä junaraiteta tehdään ja tämmöistä, mutta nämä on aika semmoisia isoja laatikkoja, jotka aika saman painoisia, että ei ole niinku raskaammasta päästä, mutta on semmoista, niinku kuitenkin saavat vähän pohtimaan asioita. Ja sitten tässä vieressä on taas sitten vähän raskaampaa peliä. Ei Superbi, joka on hirveän raskas ole, vaikka laatikko. Tää on nyt se meidän ihan uusin peli. Ja se laatikko on tosiaan ihan jäätävän iso, eli verrattuna näihin muihin. Mutta se on siis semmoinen, rakennetaan lähiötä ja tämmöinen peli. Ja sen vieressä on sitten taas tämmöinen linnan rakentelupeli. Between Two Castles on Mad King Ludwig, ja sen vieressä on taas tämmönen Charterstone-peli, joka on tämmönen niin sanottu legacy-peli, eli peli, joka pelikerrassa toiseen me tehdään pysyviä muutoksia siihen peliin, ja ei olla vielä pelattu ihan loppuun asti vaimonkaan, että olikohan me joskus montakaan peliä, 10, olisikohan sitä luokkaa mitään pelattu, mutta että vielä on jonkun verran jäljellä. No sitten kun mennään tänne alaspäin, niin tämä on meidän niin sanottu tämmönen kertakäyttöisten pelin juttu. Täällä on joku kaksi ihan random kirjaa näköjään ja tämmöisiä taiteellisia juttuja. Mutta että tässä, täällä on Exit, tämmösiä pakohuonepelejä. Ja sitten Unlock on tämmönen toinen pakohuonepeli. Ja itse asiassa tässä on myös pakohuonepeli. Tässä on pakohuonepeli. No sitten tuolla tämän ihan täällä takana on tommonen Exit Puzzle, joka on tämmönen ihan mielenkiintoinen siis palapeli, joka sitten loppujen lopuksi, kun sen on tehnyt, niin siitä on sitten, siihen tulee semmoinen tietty semmoinen mysteeri, mitä pitää ratkoa. Ja näin. Ihan hauska oli. Jees. Joo. Nää nyt oli jotenkin tässä. Katsotaan. Jees. Joo. Täällä on myöskin, täällä on tämä Bloops Journey, joka on tässä tämmönen meidän omaa, minun ja Alinan yhdessä suunnittelema peli, ja ei ole taas vähän aikaa pilattu, mutta ihan tämmönen toimiva, semmonen kevyt seikkailupeli kyseessä. Yes. No sit sen vieressä on sitten taas vähän ehkä samaa luokkaa kuin tämä Fresco-puolisko ja nämä, niin tämmöistä kevyyttä, mutta vähän pistää pohtimaan. Atlantis on tämmönen saari uppoaa pikkuhiljaa peli. Katan on sitten taas tämä klassinen, tosi ikivanha, jossa vaihdetaan resursseja ja yritetään saada ihanteellisia juttuja. Enigma on suomalaisen tyypin tekemä, joka peli, joka sitten siinä saada erilaisia semmoisia aivopähkinöitä. Colt Express on tämmöinen mielenkiintoinen villilänteen sijoittuva peli, jossa niinku ohjelmoidaan liikkeitä, että pelataan niinku vuorotellen, ja sitten kun kaikki on pelannut korttinsa, niin sitten vasta katsotaan, että mitä tapahtuu, kun ne niinku käännetään tietyissä järjestyksissä. Anyway, Blue Lagoon on kevyt peli, ja sitten täällä on itse asiassa Katanista on tämmöinen
korttipeli kahdelle pelaajalle. Tämä oli yllättävän hyvä, vaikka tämä näyttää vähän vanhalta, vähän kuivahkolta peliltä. Niin yllättävän hauska katanpeli. No niin, sitten sen vieressä on kaksi hyllyä vielä jäljellä. Tämä on tavallaan tämmöinen hylly, jossa on pikkasen raskaampaa ja vähän ei niin raskasta. Meeple Circus on todella semmoinen kevyt sirkuspeli, jossa kasataan palasia päällekkäin tietyn ajan sisällä. Potion Explosion on tämmönen Harry Potterin teemainen, mutta se ei Harry Potteria mainitse, vaan semmoista. No kuitenkin, että tehdään erilaisia liemiä ja tämmönen marmorikulapeli. Nierenfar on tämmönen tavallaan peli, joka yhdistää semmoista tarinallisuutta ja sitten semmoista resurssien hallinta ja tämmöistä. Ja Tapestry, niin tästä tosiaan olin tehnyt aikaisemman videon, eli se semmoinen mielenkiintoinen sivilisaatiopeli. Vai onko se sitten kuitenkaan semmoinen, niin sitä voi ihan ihmiset olla mieltä. No niin, sitten on vielä tämmöinen hylly tässä. Tässä on aika tämmöisiä temaattisia, aika runsas teemaisia pelejä. Tämä Mice & Mystics on tämmöinen tarinapeli, seikkailupeli. Siitä tosiaan lisäri tuossa. Siinä on hiiriä, jotka, että siellä on semmoisia pikkufigyreitä näin. Dead of Winter on tämmöinen zombipeli, jossa jokaisella on vähän omia tavoitteita ja yhteisiä tavoitteita. Ja kaikki on ihan päin honkiin menee. Femstar Fables on vähän niin kuin tämä Mice & Mystics, mutta kevyempi ja se on itse asiassa kiva tarinallisuus siinä. Chronicles of Crime on tämmöinen rikosten ratkomispeli. Ja siihen on erilaisia skenaarioita ja puhelinta paljon käytetään Chronicles of Crimeissa. Sitten täällä on Flatline, joka on, no kuitenkin saa sitä näköjään irti sieltä. On se semmoinen reaaliaikainen peli kyseessä siinä. Yes, taitaa olla tässä, että ei oo tässä. Otetaan vielä pakki tänne, niin lautapelien lisäksi, niin mä ajattelin, että kirjoja meillä on jotain, mutta tässä on siis tämmöinen, meillä on pikkasen tämmöisiä lautapelikirjoja, jotain ihan suunnitteluun liittyviä, mutta sitten ihan tämmöisiä yleislautapelimatskua, niin tommonen pieni kirjasto siinä löytyy. Mutta jes, katsotaan nytten, no tuon pelit läpi challenge-taulukon tuota nähnytkin, että tosiaan vaimon kanssa silloin kotivideosta, mitä esiteltiin, mutta tarkoituksena tosiaan yrittää kaikki meidän pelit pelata kerran edes läpi, ja siinä on itse asiassa ei ole enää kuin 3 vai 4 peliä, jotka sitten on tässä ollut pelattua. No sitten, ennen kuin mennään toista hyllykattoa, niin tämä on ovelasti tehty tämmöinen hyllykkä niin, että se puoli, jossa tuolla oli noita pelejä, niin tosiaan meillä on tämä niin kuin, tämmöinen Castles, tämä linnanrakentelupeli on tossa. Ja sitten on tämä Coaster Park, joka on tämmöinen vuoristoradan tekemispeli. Kuulostaa hauskalta, mutta ei oikein niin kuin toimiva pelinä, mutta näyttää tyylikkäältä. Ja sitten semmoinen peli, josta en niinkään itse ole mieltä, mutta että se löytyy täältä vähän takana. Me ei oikein keksin parempaakaan tilaa tälle, niin siellä nyt tämmöinen Urban Panic on tuonne taakse pistetty piiloon, niin siellä semmoinen peli löytyy. Toista hyllyä, se on tämmönen, tässä, tää on vähän siis semmoinen Tetris oikeastaan, näkyyköhän tämä miten hyvin, laitetaan vähän valoa lisää. Ja toi, tässä, jos lähtetään ylhäältä päin, niin meillä on tämmöstä Spyfall, kevyt sosiaalinen peli. Nämä 3 peliä on semmoista, jota me ei olla vielä pelattu Challengeissa. Koska täällä on kaikki muut tällä hetkellä semmoisia, joita ollaan pelattu. Syy näissä Spyfallissa, tai näissä on ollut se, että kun nämä vaatijat on aika iso porukka pelaamassa, ja niin me ollaan vähän hankala saada sitä aina sitten kasaan. Mutta sitten täällä on suomalaisia pelejä, on Arenaa ja Aikamatka Suomi löytyy. Tämä Cities of Splendor on tämmöinen Splendorissa, tämmöinen simppeli peli, mutta on niinku lisäosaan. Tämä Expansion sisältää nyt koko pelin tässä, ei vainostaa vaan lisääriä. No sitten on tämä Codenames. Tämä on siitä hauskaa, että me ollaan laitettu kaikki Codenamesia. On niin kuin 3 erilaista Codenamesia olemassa, niin meillä on kaikki Codenamesit tässä samassa. Tämä on niin kuin tämmöinen ultimaattinen Codenames-pakkaus, että kaikki Codenamesit, mitä on julkaistu suomeksi, niin löytyy tuosta. Sitten on Agricolasta tämmöinen perheversio, on Bluffin opanheittelyä.
On tämmönen reaaliaikainen 5 minute dungeon, jossa tyrmässä yritetään selvitä 5 minuutissa. Boss Monster, tämmönen peli, jossa ollaan toi, noin, siis luolan hirviö, eikä vähän niin kuin ne seikkailet, vaan itse hirviö, joka yrittää. No sitten on suomalainen rappakalja tuossa. Tässä on myös suomalainen peli, toki tämä rappakalja on vähän vanhempi, mutta Dogmus on sitten taas tämmönen vähän uudempi. Tämmönen strategiapeli. No sitten lautapelit.fi:ltä, näitä julkaisuja on tullut, mutta nämä ei ole kyllä suomalaisia, mutta tämmöisiä semmoista kevyttä strategiapelejä siinä. No sitten Citadelsi on tuossa. Se on semmoinen peli, jossa on erilaisia rooleja ja yritetään rakentaa kaupunkia. Täältä löytyy tarinankerrontapeli tuossa. Sitten on yhden suomalaisen tekemä tämmöinen Dale of Merchants-peli. Ja tuossa Welcome to, semmoinen kupongin täyttöpeli, löytyy tosta. Cryptid on semmoinen omanlaisensa jännä päättelypeli, jossa kaikilla on vähän tietoa, missä se hirviö on, mutta kuka ei oikeastaan tiedä. No sitten on kaksi Carcassonnea tässä. Tämä on itse asiassa uudempi, tämä Safari. Toi on tietysti perinteinen. Ja tämä itse asiassa, jos oikein muistan, niin tämä on ensimmäinen peli, jonka olin koskaan saanut tästä hyllyköstä. Siis tämmöisiä niin modernia lautapelejä. Yksi meidän perhetuttu antoi sen aikoinaan meille. Ja Carcassonne Safari on ihan hauska twisti tuohon perinteisen Carcassonne. Jees, vaimo tosiaan tykkää paljon Carcassonne Safarista. Ja Terraformin Mars on tämmöinen Marsin maan kaltaistamispeli, josta itse on nyt viime aikoina tykännyt paljon. Eikö oikein vähän aikaa pelattu sitä, mutta voisi taas uudestaan pelailla joskus. Se on ihan hauska semmoista. No niin, työskennellään yhdessä, mutta ollaan vähän niin kuin erikseen. Että paljon, jos on joskus katsonut Netflixissä Mars-sarjaa, niin vähän samanlaista fiilistä, mitä siinä on, niin jotenkin tuntuu tossa olevan. No niin, mennään sitten vielä alemmas. Elikäs, on meillä pandemia, tämmöinen epidemian välttämispeli. Sitten tässä on yksi pakohuonepeli, en tiedä, olisiko hyvä tämän siirtää tuonne pakohuonehyllyyn. Se nyt on vaan mahtunut tuohon. Sitten täällä on vähän pienempiä. Tiny Epic, tämmönen seikkailupeli löytyy tuosta, Port Royal on tossa. Tässä on kaikki lisärit tämän Port Royal sisällä, eli tää on hirveän täynnä tämäkin. Sitten on täällä, tää on aika uusi, mä itse asiassa joululahjaksi Alinalle ostin, niin tämmönen peli, jossa eri välisiä taloja pistetään riviin ja näin. On lyhyttä, 8 minute, tämmöstä vallottamispeliä. Sitten on tämmönen noppapelijuttu, jo yllättävän hauskojakin noppapeliä löytyy, paljon pieniä peliä. Täällä on King Domino, tämmönen yksinkertainen peli. Power Grid sain nyt joululahjaksi ja aluksi ajattelin, että on kyllä monimutkainen, kun Power Gridin se, tämä on siis korttipeliversio, mutta se itse lautapeli tuntuu monimutkaisen, mutta tämä oli tosi kiva yllätys. Ja sitten toinen yllätys, joka aikoinaan Ruotsista käyty joskus ostamassa, Little Town, eli tämmöinen niin pikkukaupungin rakentamispeli. Ja sitten tämän 8 Minute Empirein tämmöinen niin kuin toinen versio on tämä Imperium, joka on niin kuin lyhyt peli. Tykkään ehkä henkot enemmän tuosta 8 Minute Empirestä kuin tuosta Imperiumista. Vaikka Imperium taitaa olla se vanhempi niistä. Yes. Okkistokkis. No, sitten tässä hyllyssä oikeastaan kaikki muut näkyy aika hyvin, paitsi toi, että kuka tiskaa. Se on tämmöinen joku random peli, joka joskus löydät hirveän kevyt ja ei kaksista toimi oikein hyvin. Mutta että jos me vähän siirrytään tänne päin, niin pääsee kamera paremmin näkemään, niin täällä on meidän pikkupelit. Monopoly-diili löytyy 2 kertaa. Tämä on tosiaan Hongkongista ostanut ja sitä paljon siellä opin pelaamaan. Ja tuossa on sen suomenkielinen versio. Sitten on Fluxista 2 kappaletta tossa. Flux on siis semmoinen jännä sääntöjen muuttumispeli. Hanabi semmoista yhteistyötä siinä. Serengeti oli tosiaan joululahja, joka oli yllättävän hauska semmoinen huutokauppapeli. Sixteen on tämmöisiä vanhoja korttipelejä, niin kuin itse asiassa Uno ei ole tässä, mutta kaksi Uno on tämmöistä mielenkiintoista variaatioa. DOS ja nyt Uno Flip, joka nyt tuli taas joululahjaksi saatua, niin tämä oli ihan hauska tämmöinen Unosta vähän oma versio. Ja sitten peli, joka on varmaan niin kuin eniten ehkä saanut itse henkkoot saatu niin kuin myytyä ihmisille, itse tämä tykästyttänyt ihmisiä tähän, niin on The Mindy. Eli että pinotaan kortteja numerojärjestyksessä ilman, että keskustellaan keskenään lainkaan. Niin se on niin kuin hupaisaa pelattavaa ja tämmöistä.
Sitten tässä vieressä on tämmönen pari isompaa peliä. Tää on tämmösen yhden podcast-tyypin, lautapelisuunnittelijatyypin tämmönen Kickstarter-peli, jonka tuli hankittua semmoista, että avaruuden vallottamista ja taistelua, mutta sen sijasta, että heitellään noppia ja siirrytään jotenkin sen mukaisesti, niin pitää niinku flikkailla noppia ja ne on niinku aluksi ja tämmöistä. Sitten on tämmönen Ubongo, joka on aika vanha peli, jossa on semmoinen aivopähkinä ja yritetään yhdistellä palasia ja mahdollisimman nopeasti. Ja sitten on Village, joka on tämmöinen kevyehkö, siis kylän rakentamispeli. Ja semmoinen johonkin Saksaa liittyvää tämmöistä. Samalta tekijältä itse asiassa, kun ne Exit-pelit, mitkä tuolla toisessa hyllyssä oli, niin ne on myöskin toi Inka ja Markus, mikä se Brandt, kun niiden sukunimi näyttää olla. No sitten meillä on vielä muutama peli täällä. Tää on vähän mitä olemassa menee hyllyssä, niin sitä ehkä, no, vähemmän pelataan pelejä, mutta toki tää on myöskin semmosia aarteita, jotka on vaan tunnettu sinne, koska ne mahtuu kivasti sinne. Mut se tämmönen Legosta, tämmönen vähän niinku piirre ja arvaa, mutta on niinku rakenna ja arvaa peli. Pokemon Monopoly, eli Monopolista Pokemon-versio. Joo, löytyy. Sitten on True the Ages, joka on ehkä raskain peli, mikä minulla on, mutta yllätyn sen, että loppujen lopuksi, kun sitä pelattiin, siinä on tuota challenge, että se oli loppujen lopuksi aika yksinkertainen pelata, mutta että joutuu vähän miettimään kaikkea mahdollista. Sitten on tämmöinen Blankki, jossa korttia vähän saa itse piirrellä uusia ideoita ja semmoinen vähän niin kuin Uunon kaltainen peli. Mr. Jack Pocket on tämmöinen pikkuinen, vähän niin kuin toinen yrittää piiloutua toiselta ja toinen yrittää löytää sen tietyssä ajassa. No sitten Karuvo oli vähän pettymys, semmoinen peli, joka semmoista mysteeriä, tai semmoista aivopähkinä juttua, mutta ei hirveän kummonen. Guns and Steel, ehkä vähän turhan raskas semmoiseksi, mutta semmoisen historian läpi kulkeva peli. Ja sitten ainoa tämmöinen niin sanottu roolipeli, mikä löytyy hyllystä, jonka joskus veljeni on aikoinaan joululahjaksi ostanut, on tämä Myrskyn sankarit, joka on suomalaisen tekemä. Ja sitä itse asiassa pelattiin pari kertaa Malinankaan, mutta en mä vielä hirveän pitkälle, kun piti itse jotain suunnitella jotain juttuja, niin niitä ei sitten oikein osattu. Mutta ihan mielenkiintoinen, jotkut sanottu, on ihan hyvä aloitusjuttu. Jees. Kohta jatketaan tonne, mutta sitten täällä on vielä tämmönen peli, joka oli liian iso kallaksi hyllylle, niin se on tämmönen Otrio, joka on sitten täällä vieressä sitten tommonen, pelataan vähän niinku ristinulla. Yes. Noni, mut sitten, tässä on vielä tämä. Eli täällä on Honshu, ja tää on itse asiassa ihan hyvä peli, suuri osa mitä täältä löytyy. On tämmösiä Jungle Speed-pelejä, nopeuspelejä, Letters to Santa, tämmönen kevyt, vähän kortteja. Doble on tämmönen lapsiystävällinen peli, jossa pitää kuviota tunnistella. Ja sitten täällä on näitä kiinalaista shakkia. Steal This Game oli ensimmäinen Kickstarter, jonka tuin. Se oli joku firma ryöstetty, niin sitten he oli niin kun järjestivät tämmösen postikortin kokoisen pelin, niin sitä on niin kun tukenut. Ja tosiaan tämä Honshu ja Hokkaido on semmoisia suomalaisia pelejä itse asiassa. Varmaan ehkä jos pienistä peleistä puhutaan, niin aika lempipelejä on nämä, kun saa rakennella omaa kylää tai semmoista kaupunkisiin. Jes. Käymme vielä tämän jutun toisella puolella, koska siellä on viimeiset pelit, koska tämä on tämä hieno ovelus tässä, että kun rakentaa hyllyn silleen, että se voi laittaa kaksipuoleisesti, niin täältä löytyy I Know, joka on tämmöinen tietovisapeli ja siitä pari lisäosaa on siellä takana löytyy. Ja tosiaan tuossa tässä vieressä on Keyforge, tämmönen tavallaan keräilykorttipeli, mutta tää on siis silleen vähän niin kuin keräilypakkapeli. Eli siitä tulee niin kuin valmis pakka ja ne on aina erilaisia ne pakat koko maailmassa. Se on rakennettu silleen siististi. Sitten tässä vieressä on vähän pieniä pelejä. Lost Expedition, semmonen yksinkertainen, tai no yksinkertaisesti semmonen jännä, vähän niin kuin sarjakuvamainen peli, jossa yritetään päästä kaupunki Chetaan ja tämmöistä. Kodama, puun rakentamista, tosi hauskan simppeli, semmoinen visuaalisesti netti. Sitten jostain syystä täällä on vaan niin kuin jäätävän isot pelikartit tässä vieressä. Tides of Time, nopea kaksin peli. Blank
White Dice on nimensä mukaisesti, että siinä pääsee piirtelemään tämmöisiä nopille. Ostin tämän aikoinaan vaan sen takia, kun ajattelin, että se olisi kivoja. Prototyyppi palasi siis tuosta. Sushi Go, simppeli, nopea peli. Ja sitten täällä on tämmöinen niin korttipeli Wizard, jossa on muutama extra kortti ja se on vähän omat jännät sääntönsä. Bangista on Bangin noppapeli löytyy, eli tämmöinen villilänsin, jossa on vähän salaisia rooleja, yritetään ammuskella toisia. Siinä on kaksi lisäosaa, joista muistaakseni kumpaakaan en koskaan vielä pelannut, mutta on kuullut hirveän hyviä noista, niin ne on vähän jäänyt. Flip City, mielenkiintoinen konsepti, että kortin toisella puolella on vähän niin kuin parempi puolisko ja tämmöistä. Tässä on sitten Penny Papers, semmoinen kupongin täyttöpeli, niin kuin se Welcome To oli. Alina tosiaan tykkää paljon tuosta pelistä. Omki on tämmönen vähän niin kuin Uno, mutta silleen, että jos ajatellaan, että kreikkalaiset jumalat olisi siinä mukana, niin se on niin kuin se käytännössä vähän niin kuin erikoiskykyjä tämmöisiä. Politics on suomalaista politiikkaa sisältävä peli. Eli, ja sitten on Barbarian tämmönen vähän outo karhu tappelupeli juttu. Joo. Sittenhän tässä taitaa olla kaksi peliä. Tässä hyllyssä jo tuolla takana ei ole muita. Scarabia on tämmönen... Saadaan tiettyjä kuvioita, yritetään täyttää laataa optimaalisesti tietyllä säännöllä. Yritetään mahdollisimman monta joko peittää tai jättää näkyviin näitä mystisiä juttuja. Visuaalisesti nätti, mutta ehkä en tiedä, että pelikerrasta toisen ehkä vähän niin kuin käy vanhaksi se konsepti. No sit Majesty on tämmönen, rakennetaan, hankitaan ihmisiä omaan kylään ja tai kaupunkiin ja vähän niin kuin niiden vaikutuksista juttuja. Jes, sitten on nämä neljä paikkaa jäljellä. Toi Rhino Hero. Aha, just. Rhino Hero on toi peli, jossa kasataan tornia lapsiystäville, mutta aikuisetkin, se on sen verran hauskaa tekemistä. No sit Magic Maze on tämmönen jännä peli yhteistyötä, jossa jokaisella on tietty käsky, jota ne saa tehdä, että vain minä saan siitä ylöspäin. Ja sitten ja joku saa sitä vaikka oikealle ja toinen vasemmalle, ja sitten siinä joutuu vähän niin kuin yhteistyökorporatiolle, ja se on niin kuin reaaliaikainen. Parisuhdepeli on Viivi Wagnerin teemainen tämmöinen parisuhdepeli. Ja nämä kaksi oli käsitelty. Blueprints on tämmöinen nopan kasaamisarkkitehtipeli. Innovation on tämmöinen historian läpikulkemista. Täällä muun muassa toi reformaatiokin on mainittu tuossa pelissä. Banana Crumbs on tämmöinen tosi kiva, jos tykkää vaikka Scrapplesta tai siitä, mikä se suomenkielinen nimi on sille pelille, mutta siis semmoisesta, että sanaristikko täyttämistä, niin tämä on todella kiva versio siitä semmoisesta peleistä. Samurai Garden on tossa. Se on semmoinen jännä, vähän niin kuin Honshun peli, että siinä rakennetaan semmoista kaupunkia, mutta tämä ei ole niin kiva kuin minusta Honshu, se ei oikein toimi niin hyvin. Sitten tämmöinen Space Adventures, mielikuvituksen tavallaan tukemispeli. Joo, ja sitten on kaksi aliasta löytyy, meillä ei muita aliaksia ole kuin nämä. On alias Crazy, jossa on kaikkia outoja tapoja selittää, ja alias Nero, jossa on vain kirjaimia joutu itse niitä sanoja muodostamaan ja näin. Sitten on alahylly täältä. Herbershys. Mitenkään tuo lausutaan Alinalle ehkä onko minä ostanut, vai onko hän itse ostanut itselleen, mutta kuitenkin, että niin sanottu hänen peli, jossa rakennetaan yrttitarhaa. Noa-peli, että Noan arkin teemainen mielenkiintoinen peli. CV, tämä on niin kuin pelikomponentien tasolta vähän heikohko, mutta loppujen lopuksi nyt kun viimeksi sitä pelattiin, niin tämä on positiivisia kokemuksia herätti. Riskistä on sitten tämmöinen nelin pelattava versio, tai siis 2-4, tätähän voisi vaan viiskiä pelata. Semmoinen maailmanvaloituspeli, varmasti monelle tuttu. Afrikana on tämmöinen Afrikan resursseja. Vähän ehkä pettymys ollut tämä Afrikana, että se ei ole niin mukaansa tempova peli, mutta että onpa nyt säilyttänyt hyllys sitä. Sitten on täällä Salaisuuksien saari ja Kadonnut kaupunki, eri tämmöisiä yhteistyöpelejä tuossa. Ja noin tosiaan nuo pelit tuosta oli jo käsitelty. P.
pitää vielä sen verran, että tässä päällä on tämmöinen mystinen boksi. Tämä on siis Baho-peli, joka on tuolta Tansaniasta hankittu. Ja no sen päällä on tuommoinen Dice Tower, eli tämä Dice Tower peliarvostelijan juttu. Ja sitten tuossa on pokerijuttu, mutta mä oikeastaan, ei tämä ole tuossa hirveästi olla alkuperäisiä nappuloita, kun niitä käytetty meidän lautapelisuunnittelussa. Mutta että Baho-peli, semmoinen simppeli. Tai semmoisia mustia siemeniä sisältävä peli. Yksi on vielä itse asiassa hylly. Joo, nyt tajusin, että mennäänpä vielä toiselle puolelle. Tajusin, että itse asiassa semmoinen hylly, joka jää huomaamatta, kun meillä on tämmöinen valkoiset meidän roskisrivistö tai jakelu, niin meillä on tämmöinen valkoisten pelien hylly. No toi nyt ei päässyt mukaan, mutta tämmönen hylly. Ja täällä tämä Time Stories ja sen, niin kuin huomaat, täällä on monta lisäosaa meille Time Storiesille. Tuolla on yksi tuolla takana, tässä on kolme EC, tuossa on yksi päällä. Tämä on semmoinen yhteistyöpeli, jossa mennään niin kuin historiaan ja siinä on tosi tarinallinen kokonaisuus. Tykätty paljon, muutama noista tilanteista on vähän ollut, tai tarinoista vähän ollut outoja tai ei niin toimivia, mutta tietenkin se ensimmäinen, se hullujen talo, mikä paikka, niin se oli erityisen paljon myös netissä saanut muuten kiitosta. Ja sitten sen vieressä on tämmöinen tavallaan parisuhdepeli, mutta tavallaan ei, eli tämmöinen, että jossa niin kuin ollaan kaksi fiktiivistä hahmoja ja vähän niin kuin yhdessä yritetään pohtia, että miten et tulee tilanteita ja miten ne pitäisi toimia ja yritetään niin kuin päästä tiettyyn lopputulokseen. Se on vähän semmoinen jännä, tämä on joku psykologi tehnyt tämän pelin, niin se on vähän semmoinen jännempi konsepti tuossa pelissä, että näkee, että siinä se ei ole niin kuin ihan perinteinen peli, mutta jos haluaa vähän tutkia parisuhteita sille ulkopuolisen silmin, niin siitä vaan semmoinen peli siinä. Jees, nyt taitaisi olla kaikki meidän niin sanotut lautapelit esitelty. En äkkiseltä nyt arvaa, tai siis keksi, että missä meillä olisi muualla pelejä. Ja näitä on siis yhteensä joku, jos nyt oikein muistan, niin joku 160 vai 150 eri laatikoita, mutta itse lautapelejä, koska esimerkiksi nämä kaikki mun nettisivun mukaan, kun nämä on laitettu erikseen, niin sitten se, on, se ei niin kuin näytä minulle sitä, että paljon minulla on pelejä ilman lisäosia, niin sitten veikkaan, että se on varmaan joku 120 vai mitä kahden. Itse asiassa nyt tällä hetkellä, jos me ollaan 117 menossa ja sitten jos kolmisen pelin, niin se on 120 peli on varmaan aika realistinen summa. Jos se nyt keksitään, että joku peli puuttuukin tuosta listasta, jota ei vielä mainittu. Mutta hei, tämmönen video. En tiedä, kauan tässä meni varmaan useampi 10 minuuttia ja näin, mutta että nytpä tiedät, että minkälainen peli kokoelma löytyy. Sitten kun on saatu tosiaan ne loput pelit pelattua, niin ajattelin, että teen sitten semmosia vähän niin kuin top 5 pelejä, että mitkä omaista peleistä on mielestäni parhaimpia. Olen vähän miettinyt, miten se voisi fiksusti tehdä. Mutta eipä minulla muuta kuin, että hyvää päivän jatkoa ja kiitos taas kamerahenkilölle hyvästä kameroinnista tai jostain mystisestä. Ja toivotan sinulle oikein rattuisaa päivän jatkoa. Se on moro moro!